MG5 kyytiin. Tämä kyseinen auto on 22 mallinen, Saksasta tuotu, 13 000 kilometriä ajettu yksilö. Olen omistanut auton nyt viikon verran ja aika paljon on ollut joka paikassa puhetta, että miten tämmöinen kiinalainen auto selviää Suomen talvessa ja ylipäätään minkälainen tämmöinen on käyttäjä omistaa. Mä nyt sitten ajattelin ihan huvikseni alkaa tekemään vähän tämmöistä videopäiväkirjaa. Tai no, ainakin siinä kun tapahtui jotain mielenkiintoisia erikoisempia juttuja, niin vähän videoida, miten tää talvi sujuu täällä kiinalaisen sähköauton kanssa. Kerrotaan nyt vähän kokemuksia ensimmäisen viikon ajeluiden jälkeen. Niin ensimmäisiä positiivisia juttuja, mitä heti huomasi, niin tämä autohan on oikeasti ihan hyvä ajaa. Eli tämähän käsittääkseni pohjautuu johonkin 2016 malliseen Opel Astraan, eli onhan se perusteet sillä tietää, että heti on kunnossa. Alusta on semmoinen mukavuuspainotteinen, ainakin minun mielestä. Ottaa töissä aika mukavasti, mutta sitten vastaavasti niin ei tämä myöskään mikään lulla ole. Mutkat menee ihan kivasti. Ratti reagoi välittömästi, ei ole mitään semmoista. No, minä en huomaa ainakaan mitään kuminauha-efektiä. Tosi tarkka, hyvä ohjaus on. Ajoasento ei ollut heti alkuun automaattisesti hyvä. Itse olisin halunnut ratin tuoda vielä lähemmäs itseäni, mutta sieltä loppui varat kesken. Niin mitä sitten sai kompensoitua, niin nosti penkkiä vähän ylemmäs ja selkänoja on ehkä hieman pystymässä, mitä on ennen tottunut. Ja sitten alkoi löytymään ihan hyvä asento. Ja mitä nyt on jonkin aikaa 1,5-2 tunnin settejä istunut, niin ihan on mukavat penkit olla. Sivuttaistukea ehkä pikkusen kaipaisi enemmän, että hieman on sohvamallia nämä kiinalaiset istuimet. Auton virallinen toimintamatkahan tämä VLTP näyttäisi olevan, oliko se 310 kilometriä. Itselle oli ehkä pienoinen ylläri se, että kuinka kauas siitä jää tälleen kylmällä kelillä. Mun työmatka on 80 aluetta ja 100 aluetta, eli suht kovaa, siinä tietysti ajetaan. Mutta tässä noin 0-2 asteessa, niin käytännön toimintamatka näyttäisi jäävän 200 kilometriin. Se ei mulle itselle ole mikään ongelma, kun aina kotoa pääsee käytännössä täydellä akulla liikkeelle, niin 95% ajoista niin selvittää ihan tosta vaan. Et sit tietysti jos lähtee talvella vähän pidemmäs, niin täytyy muistaa suunnitella aina vähän niitä taukoja sinne. Autohan ei ole mikään maailman nopein lataamaan. Ja varsinkin sitten kun on akku kylmänä, niin se voi ottaa aikaa. Toisaalta täällähän löytyy myöskin tuo akun lämmitys. Eli ennen pikalatausta niin varmaan kannattaneen laittaa se akku lämpeämään, niin ottaa sitten vähän nopeammin virtaa vastaan. Tilathan tässä autossa on ihan maan mainiot. Tää on ihan oikea farmari. Haluttiin myöskin vaimon kanssa lähteä vaihtaa meidän toinen auto farmarin malliseksi. Haluttiin kuitenkin toinenkin auto, että se olisi sähköauto, kun ollaan niin tykätty sähköisestä voimalinjasta. Tähän hintaluokkaan niin ei kyllä oikeastaan ole mitään muita vaihtoehtoja. Auto ei ole äänimaailmaltaan mikään maailman hiljaisin auto. Mutta sanotaanko, että tuohon 80 asti niin on ihan oikeasti mukava ajella. Et sitten kun nopeus nousee yli 100 tai ylitte, niin sitten tuo renkaiden humina alkaa olla aika kova. Mut
täytyy kyllä myöntää, että on mulla ollut paljon äänekkäämpiäkin autoja. Että voisi olla paljon huonompikin. En sitten tiedä, pystyisikö äänijärjestystä vähän parantamaan, jos laitettaisiin sinne lokarien sisäpintaan niin vähän jotain tämmöistä äänenvaimennusmassaa. Se voisi olla ihan selvittämisen arvoinen juttu. Mutta tosiaan ihan kyllä tota äänimaailmaa nyt kestää. Auton vakkari toimii aivan mahtavan hyvin. Se havaitsee tosi hienosti edellä ajavat autot. Eikä ole kertaakaan nyt vielä ainakaan aiheuttanut mitään epämääräisiä jarrutuksia. Tosi tasaiseen osaa hidastaa ja sitten taas kiihdyttää, kun edellä oleva liikenne liikkuu. Se on todella positiivinen ymmäri. Kaistavahtia tuli hetken aikaa kokeiltua, mutta vaikkei se nyt älyttömän pahasti puuttunut ajamiseen, niin itse jotenkin tykkää kuitenkin siitä, että itse hallitsee sen, missä kohtaa kaistaa ajetaan, niin tuli napattua se kokonaan pois päältä. Senhän saa näppärästi tuosta sivuviiksestä niin päälle pois. Taikka sitten tosiaan tuolta asetusten kautta sen sai otettua myöskin niin, että se ei mene edes vahingossa päälle. Se kuitenkin toimii, että jos lähtis oikeasti pitkää matkaa ajamaan, niin saattaa olla, että laittaisin sen paikka päällekin. Noista lisävarusteista, niin itse ehkä kaikkein eniten arvostan 360 kameraa. Oikeasti tuntuu auttavan tämän auton parkkeeraamisessa varsinkin tosi paljon. Kameroiden laatu ei ole kyllä ihan 2020-lukua. Ei nyt ihan perunalla kuvatulta näytä, mutta ei voi kyllä kehua kovin teräväksi kuvaa. Mutta ajaa kyllä ihan hyvin asiansa. Peruutuskuvassa näkyy ihan kivasti myöskin viivat, mihin auto on kääntymässä. Ja varsinkin se 360-kuva on tosi havainnollinen. Auto on tosi helppo ajaa ihan keskelle ruutuun, jos haluaa. Suorituskyvyltähän tämä MG ei ole mikään aivan raketti. Muistaakseni 7.7 luvataan papereissa. Kyllä se todennäköisesti pitää paikkansa, että kyllä se 8 sekunnin auto on. Mutta mikä itselle on ehkä kaikki tärkeintä, niin ainakin rekkojen ohitus tuntuu onnistuvan ihan sujuvasti. Monia muita tämmösiä vähän ärhäkämpiä sähköautoja ajaneena, niin tää tuntuu jopa pikkusen lussulta. Mut sitten taas kun suhteuttaa tän käyttötarkoituksen, että tää on perhefarmari, jolla on turvallista vaan päästä paikasta A paikkaan B, niin siihen käyttötarkoitukseen toi suorituskyky on vähintään riittävä. Auto kulkee ihan kivasti.